En ole nukkumaan mennyt, niin kotiin melkein löytyy. Hyvää iltaa tasapuolisesti kaikille teille ja meille. Minä en tarkoita noita maanteita, vaan meitä ihmisiä, jotka ollaan täällä ja jotka ovat sitten siellä jossakin kaukana. Toivotellaan Jumalan armoa ja rauhaa. Ja tämä maailma on semmoinen vähän myrskyävä tänä päivänä, mutta minkä sille mahtaa, jos maailman myrskyvää kuitenkaan on mahdoton sillä tästä yhteen paikkaan. Sinne tyyneen rauhan satamaan, niin me on saatu soittaa. Että saahan mä sanoa, niin kuin se joki sanoi, että jahka tämä nahka on yhtä, niin riistetty saa nähdä, tai raastettu, niin saa nähdä Jumalan. Miltähän se tuntuisi, kun raaskeraata alkaa vettiä nahkaa päältä, että sitten saisi nähdä Jumalan. Mutta tuo ajatus oli semmoinen, joka minua kerran vaivasi niin kuin todella paljon, että mitä se sitten on, että kun ihminen on, ihmisessä on sielu, henki ja ruumis. Ja näistä vähän taivaan kyseli, että taivaankoskella käännyttiin sitä Koston järven rannalta ja pyhityspaaran kuppelta. Ajattelin, että se on Kostoja pyhitys ja laki ja armottava. Käännyttiin sitten sinne Inkkeen tielle menemään, siinä tuntui ihan niin kuin, että minä liikahan irti itsessäni ja jännältä tuntui, että kun minä pystyn itteni sisällä kääntyä katsomaan ylöspäin, vaikka minä katson normaalisti sisäänpäin. Ja minä tunsin, että nyt jos olisi vetoketju tuossa, niin minä alkaisin se vetoketju ja astuisin ulos tästä ruumista. Niin taivaan isän tälläkin antoi niin kuin konkreettisen kokemuksen siitä, että miltä tuntuu, että minussa on jotakin muutakin kuin vain lippa ja matka. Ja oli lähihäästä. Niin. Se oli semmoinen kokemus, mikä niinku piirtyi minun sisimpäin ja mielikuvaan, että se ei varmasti lähde koskaan pois. Jos joku sanoo, että minä olen höperä, niin minä kysyttää, otanpa minun kokemus pois. Sitä ei pysty ottaa. Mutta eiköhän me jotakin aleta laulaa ja en muista edes, että täällä oli näin. Tuommoinen Kolkatan työ on täydellinen ensinnäkin. Ensimmäiseksi aluksi Osmo Sakari Hämäläinen aikoinaan laulu kasetille tämmöistä. Haluat Jeesuksen,
tässä mitään, että sinä Jeesus kannoit meidän kaikki syntimme siellä ristillä. Ja kiitos Jeesus siitä, että sinä Jeesus et niitä pilkkaan ja sen syyttänyt. Kiitos siitä, että sinä sanoit, että saa olla heille kaikkeensa sillä hetkellä, mitä eteenpäin. Kiitos Jeesus siitä, että sinä näin meidän kustaakin monta kertaa meidän pilkataan. Mutta kiitos Jeesus siitä, että sinä itse meille se esimerkki. Ja meidän ei pesyyttä, ei tuomita heille, vaan sanot, että sinä tiedät kaiken. Tarvon antaa anteeksi. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet täällä meidän keskellä. Tänäkin iltana. Kiitos siitä, että sinä puhut sanasi kautta. Laulujen kautta. Kiitos siitä, että sinä olet jokaisen läsnäolijan täällä. Sanon, että tänäkin iltana sinun suuren arvon rakkauteesi. Kiitos siitä, että eräänä päivänä saamme siellä taivaankodissa yhdessä ylistää ja palvoa Jeesus sinulta. Sinä tiedät jokaisen, joka ei vielä elä sinua tunne. Kiitos siitä, että sinä Herra vedät teitä jokaista. Jeesus istuu Isän Jumalan oikealla puolella. Hän rukoilee omiensa puolesta. Mutta Jeesus heitti meille sen tehtävän rukoilla meidän puolesta, jotka ei ole vielä sinua tunne. Kiitos siitä, että sinä vedät jokaista tänäkin vielä. Kiitos siitä, että jäät siunaamaan tämän iltahetken Isä Jeesuksen nimestä. Amen. Minä halusin tuoda pienen kiitokseni, että saan olla nyt täällä. Tämä on minulle erikoinen tilaisuus, kun minä olen nyt eläkkeellä ja minä ajattelin, että kun minä pääsen eläkkeelle, niin minä otan sitten aikaa ja lähden tänne Suomeen ja vietän täällä aikaa ja nautin tästä elämästä. Oikeastaan minä ajattelin, että kun minä pääsen eläkkeelle, niin minä en tee sitten ihan yhtään mitään, että minä vaan istun sitten
riippumatossa ja nautin elämästäni, mutta minä olen huomannut, että ei se sillä tavalla ole Jumalan tahto. Aamen. Että jokaisen on palveltava häntä sillä lahjalla, kun on saanut, minkä on saanut. Ja siellä ei lue Raamatussa, että jos joku sattuisi saamaan jonkun lahjan, voisi sillä palvella, että jokaisella on jonkunlainen armonlahja. Niin minä halusin kiittää Herraa siitä, että kun nytkin näin, että täällä on tämä elävä seurakunta vielä, että kun on ollut nyt aika vaikeita aikoja ja korona ja kaikkea semmoista, niin monelle on tullut semmoinen mieli, että voihan sitä kotonakin istua ja katella ja kuunnella, mutta minusta se on ihan eri asia, onko sitä nyt Jumalan palveluksessa itse mukana vai jostakin sivusta seuraamasta. Ja tästä minulle tuli siinä mieleen, että minkälaisia aikoja elämmekin, niin ne on kaikki Jumalan tiedossa ja niillä on kaikilla oma tarkoituksensa. Toisen Pietarin 5. luku 10. jae. Siinä lukee, että kaiken armon Jumala, joka on kutsunut teidät iankaikkisen kirkkautensa Kristuksessa, tähän aika kärsittyään hän on teitä valmistava, teitä tukeva, vahvistava ja lujittava. Valmistaa johonkin tehtävään ja tukea, vahvistaa ja lujistaa seuraavia tehtäviä varten. Ja tässä teidän seinällä on tuo Jumala on rakkaus ja se on minuakin puhutellut viime aikoina. Tässä Johanneksen ensimmäisen kirjan 4. luvussa 7.11 jakeeseen. Rakkaani, rakastakaamme toinen toistamme, sillä rakkaus on Jumalasta. Ja jokainen, joka rakastaa, on Jumalasta syntynyt ja tuntee Jumalan. Joka ei rakasta, se ei tunne Jumalaa, sillä Jumala on rakkaus. Siinä ilmestyi meille Jumalan rakkaus, että Jumala lähetti ainokaisen poikansa maailmaan, että me eläisimme hänen kauttansa. Siinä on rakkaus, ei siinä, että me rakastamme Jumalaa, vaan siinä, että hän rakasti meitä ja lähetti poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Rakkaani, jos Jumala on näin meitä rakastanut, niin mekin olemme velvolliset rakastamaan toinen toistamme. Ja se on myös tärkeää, että me pidämme huolta toisista, että me rakastamme toisiamme. Ja siitähän Jeesuskin on sanonut, että meidät tunnetaan Jumalan lapsiksi, kun meillä on keskinäinen rakkaus. Että se maailmakin näkee sitten, että Jumala saa sitäkin kunnian, että meillä on yhteys keskenään ja että meillä on myös rakkaus niitä kohtaan, jotka vielä etsivät pelastusta, joilla ei sitä ole vielä. Ja Jeesus itsekin sanoi, että tämä on minun käskyni, että te rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Ja ei meillä itsessämme tietysti tätä rakkautta ole, mutta jos elämme Jumalan yhteydessä, niin se on yksi hengen hedelmä, että elän sinä Jeesuksen yhteydessä ja se on ihan automaattinen semmoinen, mitä minä sanoisin, että se on semmoinen vaikutus, että sitä ei tarvitse itse ponnistella, ei ole itsessään ole mitään. Tähän pitää kyllä meissä huolen lupaustensa mukaan tapahtuminen tässä mitä tahansa tässä ajassa ja että saamme olla turvallisella mielellä, että hän, joka on meissä aloittanut tämän hyvän työn, hän on pitävä meitä vahvana loppuun asti ja täyttävä meissä sen. Niin, että sitten kun tämä nahka yltämme riisutaan, niin saamme nähdä Jumalan. Ja tuossa minulla tuli mieleen nyt semmoinen, kun minä lapsena jo oikeastaan huomasin, että minä en pysty silleen elämään Jumalan kelvollista elämää. Minä yritin ja näitä ei ole sellaisen kalenterin 30 ruutua ja sitten vetelin siinä aina mussia viivoja, kun tuntui, että ei tämä oikein onnistunut taas tämä päivä ja ei varmaan jäänyt yhtään päivän valkoiseksi. Ja minä sitä oikein tiedän, mitä sinä olet pitänyt tehdä. Minun isä oli kyllä uskossa ja varmaan kyllä kertokin siitä, että Jeesus on meidän puolesta kuollut, mutta minä en sitä jotenkin käsittänyt. Jokaisella on se oma aikansa. Ja sitten oli evankeliumistilaisuus täällä. Minä olin silloin 13-vuotias ja toin kansanlähetyksen tilaisuus tuolla lukiolla ja sitten minä sinne menin. Ja siellä jotenkin se evankelista sitten
onnistui siihen selittämään, miten se onnistui. Ja minä sitten menin sinne eteen ja minä halusin antaa elämäni Jeesukselle. Ja siinä minä sitten jotenkin tajusin, että se kappo on tosiaan sen sydämen sisäpuolella, että minun on avattava ovi. Ja siinä se sitten tapahtui, että minä sain ottaa Jeesuksen vastaan. Ja onhan se välillä ollut kompuroimastakin siitä lähtien tämä elämä, mutta kuitenkin Herra on pitänyt huolen ja pitänyt kiinni. Ja yksi kokemus minulla on vielä, jonka minä haluaisin kertoa, että joskus tämä vanha oma minä, se on aika huono kaveri, ja siitä kun ei pääse eroon, niin aina on semmoisia asioita, johon on sitten jotenkin enemmän juttunut kiinni, ja aina on se sama asia, jonka kanssa taistelee. Olin sitten taas yksi sellainen asia, jonka minä olin jo useamman kerran tunnustanut, ja sitten ajattelin, että jos taas tulee se sama kiusaus, että minä varmaan siihen taas lankeen, ja olin jotenkin siinä epätoivona, ja sitten minä sain sen sellaisen jotenkin vastauksen Herralta sydämeni, että minä olen sen jo täyttänyt, se on oikeastaan sun sanaliikki. Minä sanoin, että minä en sitä pysty täyttämään, niin Herra sanoi, että minä olen sen jo täyttänyt, että minä siinä hetkessä sanoin, että minä otan nyt sinun voittosi nyt tällä hetkellä. Ja sitten minä tiesin, että kun se seuraavan kerran tulee se kiusaus, niin minä siinä hetkellä, just sillä hetkellä minä sanoin, että nyt minä tarvitsen voimaa siitä. Että Herra auttaa siinä, että jos tosiaan haluaa päästä jostakin eroon, niin siinä saa sen voimaa. Ja sen minä halusin kanssa sanoa eteenpäin. Meillä on mahdollisuus päästä tosiaankin vapaaksi sellaista kahleista. Mä haluan kiittää siitä Herraa. Aamen. Voitais kolehtilaululla ottaa tuommoinen laulu sitten. Ja aina tuommoinen henkilökohtainen todistus, niin sitä ei nyt kukaan pysty tyhjäksi tekemään, että ei olisi kokenut ja käynyt asioita tällekin läpi. Ja yleensä niissä on sitten se on se siemen, mitä me kylvettää eteenpäin, että joku toinen ihminen on ehkä samassa asioissa kippuroivi ja sitten huomaa, että hei, minullekin on tuo apu kolme. Samalla tavalla voi olla mahdollista ja kääntyä päivän isän puolelle, että no tässähän sitä ollaan. Stop.
Kristukseen. Tuhkasta nousee aamu, aamu uusi kuin en. Tuhkasta nousee aamu, Kahtelkohan tarkkaan, mitä näette tuossa kuvassa. Ei tarkoita noita Windowsin tekstiä, vaan kaikkea muuta. Mitä työ mä haattani hässi? Lalakkeet. Lalakkeet. Kaksi pilikkoa. Linssistä tulee vaan likaa pois. Pikkuinen kynä. Valkoinen ja pieni synkimus. Vai? Niin. Mikä se on? Joo. Muuta pois. Muuta pois. Tämä oli joku opettaja tehnyt oppilaille, että pisteet keskelle ja sitten oli kysynyt oppilaille, että no mitäs te näette? Kaikki oli nähnyt sen mustan pisteen siinä keskellä ja sitten siitä kertovat erilaisia asioita. Ei kukaan osannut sitä suurta valakkeata kokonaisuutta ympärillä hahmottaa, että miten niin kuin valtava paljon hyviä asioita. Uskoiko, että meillä ihmisillä, synttilangenneilla, on juuri tuommoinen tapa? Että voi, että se löytyy se näppy nokan päästä helposti. Vaikka ei muuta kuin, mutta kaikki muut kasvot kauttaalta muuten kauniin. Mutta se pieni vika siinä enää päässä, niin se on hirveän näköinen niin musta piste. Tai joku muu asia. Niin. Ihminen on valitettavasti synttilangennessa olotilassa juuri tämmöinen. Se niin kuin näkee vain sen mustan pisteen ja mitään muuta sitten ei. Minä en sano, että minä olisin erilainen tai erikoinen siinä. Minullakin on samanlainen katsontokanta ja minä uskon, että sinulla. Jos me mentäis autokauppaan ja meillä olisi vaikka hienon näköinen auto siinä ja vaikka esimerkiksi ovessa olisi ruttu, niin me katsottais, että en minä tuommoista autoa, missä on ruttu, en mä voi ottaa sitä. Muuten auto olisi kautta ottaa hieno. Ja auton myyjistä, että en minä tullut tuommoista rommuusta, että minä lähdin toisessa kaupassa, että joo, tiedätkö, mä otin siinä tuli usuvi. Siinä kohta ruttu, no sitten minä otan. Mutta edelleenkin se saattaisi kaipaa jossakin korvin välissä, että hei, siinä oli ryppy. No joo, mutta meillä ihmisillä on valitettavasti niitä erilaisia asioita ja tapoja, katsantokantoja. Ja minä uskon, että taivaissa haluaisi jostakin niitä joskus aina irrottaa, että me vähän nähtäisiin asiat eri tavalla. Luetan tuolla Johanneksen evankeliumi 11. Ja alusta lähti. Hetkinen, eikö? Nyt minulla on väärä kohta, kun ihan oikeasti. Mun piti olla rikas mies ja Lasarus. Eihän se tässä ole, kun se oli Luukka evankeliumi. Se muistaako joku, missä se Luukka on? Mitä? Se on Luukka evankeliumissa. Jeesus kertoo siinä näin, että oli rikas mies ja sitten oli Lasarus. Ja tämä rikas mies eli hyvin loisteliasta elämää ja Lasarus halusi ravita itsensä sitten niillä leivänpalasilla, jotka jos en muista, että Luukka evankeliumissa se on. No niin, luetaan Luukas 16:19 eteenpäin. Oli rikas mies, joka pukeutui purppuraan. Ja hienoihin muovista tehtiin, anteeksi, pellavan vaatteisiin, että on mitään muovia tänne vaatteisiin. Eli joka päivä ilossa loisteliaasti, mutta eräs köyhä nimeltä Lasarus makasi hänen ovensa edessä täynnä paiseita.
Halusin ravita itseään niillä muroilla, jotka putosivat rikkaan pöydältä, ja koiratkin tulivat ja nuolivat hänen paiseitansa. Niin tapahtui, että köyhä kuoli. Tuli parasta ennen päivääs. Ja enkelit veivät hänet Abrahamin helmaan, ja rikaskin kuoli, ja hänet haudattiin. Ja kun hän nosti silmänsä tuonelassa vaivossa ollessaan, näki hän kaukana Abrahamin ja Lasaruksen ennen helmassaan. Ja hän huusi sanoen, isä Abraham, armahda minua. Ja lähetä Lasarus kastamaan sormensa pää veteen ja jäähdyttämään minun kieltäni, sillä minulla on kova tuska tässä liekissä. Mutta Abraham sanoi, poikani, muista, että sinä eläisesi sait hyväsi ja Lasarus samoin sai pahaa. Mutta nythän täällä saa lohdutusta, sinä taas kärsit tuskaa. Ja kaiken tämän lisäksi on meidän välillemme ja teidän vahvistettu suuri juopa, että ne, jotka tahtovat mennä täältä teidän luoksenne, eivät voisi, eivätkä ne, jotka siellä ovat, pääsisi yli meidän luoksemme. Niin hän sanoi, minä siis rukoilen sinua, isä lähetä hänet isäni taloon. Sillä minulla on 5 veljää todistamaan heille, etteivät hekin joutuisi tähän vaivan paikkaan. Mutta Abraham sanoi, heillä on Mooses ja profeetat, kuulkoon niitä. Juttu jatkuu. Niin hän sanoi, ei isä Abraham, vaan jos joku kuolleista menisi heidän tykönsä, niin he tekisivät parannuksen. Mutta Abraham sanoi hänelle, jos he eivät kuule Moosesta ja profeettoja, niin eivät he usko, vaikka joku kuolleistakin heräisi. Ja tässä Jeesus vahvistaa erittäin hyvin sen, että vain ja ainoastaan Jumalan sana vaikuttaa niin, että ihminen voi valita tiensä, ettei joutuisi tuohon vaivan paikkaan, mistä Jeesus puhuu. Jeesus sanoi sitten näin, että hän on ikuisen elämän lähde. Ja osoitti sen teoillaan. Ja jos minä sanon, että tämmöinen ajatusleikki ruvetaan käymään tästä ikkuisen elämän lähteestä, sitä on saatu ja kirjoitettu, eikö niin? Ja monissa tarruissa se on ollut joskus aikoinaan, kun oli lastenohjelmissa ja jossakin elokuvissakin oli aikoinaan katon ehtivät ikuisen elämän lähteestä. Mutta on myöskin ikuisen kuoleman erämaa. Joku minulle sanoi joskus silloin aikana, että se on Markku niin älyttömän mustavalakkeen näissä asioissa. Minä sanoin, että on raamattu mustavalakkeen. Ei siinä ole mitään muuta kuin musta ja valakkeen, eikä osta kultaista keskitietä, kun sitä ei ole. Ikuisen elämän lähde, sitä on monet miettineet. Monet sitä haaveilleet. Ja jokainen siellä kävisi, jos vaikka kuhumassa semmoinen olisi. Eikö me viimeksi puhuttu tuolla pöydässä, että on semmoista jo keksitty, että ihminen ei kuolisi koskaan. Se vain ellä töllöttäisi, ei olisi kyllä varmaan ollenkaan mukaan, kun ei koskaan tai vasta pääsisi. Ajattele, jos olisi ikuisesti nuori, ei kuole koskaan. Semmoinen lähdekäs täällä kuhumassa. Me pantas mainos tästä nyt menemään livenä, tule kuhmuun ja koe. Täällä on ikuisen elämän lähde, ikuisen nuoruuden lähde. Uskotko, että jokainen tie voisi täynnä kuhmoon tuleva tie ja tappelu takimaisille? Että minä haluan ennen sinua, jos vaikka sattuisi, että minä kuolen. Jono olisi varmasti Helsinkiin asti ja vähän ajan päästä se olisi kauhean kaukana. Siellä olisi putinit ja kaikki mahdolliset seisomassa jonossa ja ajassa panssarivaunut, että minä haluan ensin. Niin, jos se olisi näkyvää materiaa ja ilman Jumalaa saatavana. No, sitten mä mietin, että no, voisi se ehkä olla Jumalan kauttakin, ehkä vielä jono, mahdollisesti Kuopio asti. Jos pelkästään Jumalasta puhuttaisiin, että nyt Jumala antaa ihan kaikki sen elämän Kuhmossa. Kaikki, jotka tulette siihen pisteeseen, niin saatte ihan kaikki sen elämän torilla tänään 2:00. Uskotko, että olisi valtava ryysis Kuopioon asti vieläkin? Mutta sitten, kun me sanottaisiin täältä pieniltä paikkakunnalta Vapiksen sisältä, että mutta Jeesuksen kautta on ainoastaan ikuisen elämän lähde auki tänä iltana tässä paikassa. Minä luulen, että se jäisi liikennevalojen tälle puolelle. Jeesus nimittäin sanoo Johannes 10. Mm.
10. 25. 30. Jeesus vastasi heille, minä olen sanonut sen teille, ja te ette usko. Ne teot, joita minä teen isäni nimessä, ne todistavat minusta, mutta te ette usko, sillä te ette ole minun lampaitani. Minun lampaani kuulevat minun ääntäni, minä tunnen ne ja ne seuraavat minua. Ja minä annan heille, kellekään heille, niiden lampaille, ihan kaikkisen elämän, ja he eivät ikinä huku, eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestäni. Minun isäni, joka on minulle antanut, on heidät minulle antanut, on suurempi kaikkia, eikä kukaan voi ryöstää heitä minun isäni kädestä. Minä ja isä olemme yhtä. Jeesus sanoi, että minä annan niille lampaille, jotka kuulevat minun ääneni, ihan kaikkisen elämän. Siis on olemassa lähde. Kerrota kaikille. On kun joku saapasi tuosta poikki, niin pääsisi elämään ihan kaikista. Ei kun minä elän jo ihan kaikista. Jotkut ajattelivat, että voi kun minä kuolisin, pääsisi elämään ihan kaikista. Ei kun minä elän jo ihan kaikista elämään. Minä, etkä sinä, kuitenkaan, me emme koskaan tule kuolemaan, niin kuin rikas mies oli tuoreellassa vaikossa ollessa. Hän tunsi, hän koki, hän näki, hän ymmärsi, tämä ei ole hyvä paikka. Ja sen takia minä pelottelen sinua vähän, että Jeesus ainoastaan sanoo, minä annan ikuisen elämän minun lammailleni. Uskoiko, että nyt ei ole ennen Jonnaa ollenkaan? Mutta tämä elämä on vain ja ainoastaan Jeesuksen annettavissa. Jeesus sanoi, että minä annan ihan kaikki sen elämän. Huomasitko? Minä annan ihan kaikki sen elämän. Kellään muulla ei ole valtuuksia tänä päivänä enää. Vain ja ainoastaan Jeesuksella, Kristuksella, Jumalan ainoalla paikalla. Se ei ole saatavissa rahalla, ei maineilla, ei hyvällä elämällä, eikä erityisillä suvulla hankittavissa, eikä eristymisellä. Yrityksillä elää pyhää elämä ei, vaan se on ainoastaan vastaanotettavissa Jeesuksen seuraajille. Ja siinä vaiheessa ihmisten ylöstulo on Jeesuksen seuraajille. Jeesus tuopi sen ihmisen tullessaan. Ja uskotko, että nyt sopii jo kaikki istumaan ja on vapaita paikkojakin. Kato miten paljon. Nyt se ei enää käy pakkaa. Siis ihan kaikki sen elämän lähde on avoin ja se ei kelepa ihmisiä. Ja se on jo valmiiksi ehditty. Kuulit sen ihan oikein, se on valmiiksi ehditty. Usko Herran Jeesuksen, niin sinä pelastut. Jeesus sanoi, tule ja seuraa minua. Ja sitten Jeesus sanoi, minä annan sulle ihan kaikki sen elämän. Etkä huku. Tuntuuko hyvältä? Hyvä, hyvä. Mutta vapaita paikkoja vielä on. Johannes 11, sitä luetaan sitten jatkoksi. 17. Niin Jeesus tuli ja sai tietää, että hän oli jo 4 päivää ollut haudassa, siis Lasarus. Ja Betania oli lähellä Jerusalemin noin 15 lakomitan päässä. Useita juutalaisia oli tullut Martan ja Marian luokse lohduttamaan heitä, heidän veljensä kuolemasta. Mutta kun Martta kuuli, että Jeesus oli tulossa, meni hän häntä vastaan, mutta Maria istui kotona. Et sinä välttämättä ole Maria, jos kotona istut, mutta jostakin syystä Maria istui vain kotona. Ja Martta sanoi Jeesukselle, Herra, jos sinä olisit ollut täällä, niin minun veljeni ei olisi kuollut. Mutta nytkin minä tiedän, että Jumala antaa sinulle kaiken. Paljonko jääpi, jos Jumala antaa kaiken? Ei minkäänlaista puutosta jää. Mitä sinä Jumalalta annot? Ja mitä niin kuin Jeesus Jumalalta annoi? Hän varmasti antaa tänä päivänä meille monenlaisia asioita. Jeesus sanoi hänelle, sinun veljesi on nouseva ylös. Martta sanoi hänelle, minä tiedän hänen nousevan ylösnousemuksessa viimeisenä päivänä. Jeesus sanoi hänelle, minä olen ylösnousemus. Minä olen ylösnousemus. Ja elämä, joka uskoo minuun, se elää, vaikka olisi kuollut. Eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun, ikinä kuole. Siis se on ihan kaikkinen elämä. Miltä tuntuu ajatella tästä hetkestä eteenpäin 1 000 000 000 vuotta? No, 1 000 000 000 vuotta.
rikas mies tuonelassa vaivoissa ollessaan oli huolissaan, täällä ei ole hyvä olla. Ei siksi, että hän oli rikas, vaan siksi, ettei hän uskonut Jeesukseen ja ihan kaikista elämän lähdettä nautin. No niin, eli vain Jeesus tuo tullessaan ihan kaikkisen elämän. Jeesus sanoi, että joka uskoo, minä olen ylösnousemus ja elämä. Uskotko sinä se? Uskotko? Hyvä. Ei vaan tätä aikaa varten. Nimittäin monet tätä aikaa varten tullut uskoon, että pääsisi eri asioista irti. Vaan parempaa on luvassa. Ei voi olla täällä maailmassa niin ihanassa tilassa koskaan, että se saisi kestää ihan kaiken. Se ei olisi kiva olla kuoleman sairas ihan kaiken. Olisiko sinusta? Ajattelin, jos hammasta pakottaisi miljardi vuotta. Tai niin kuin mulla silloin umpilisäkin tulehtui, se oli järkyttävä kipu vatsassa ja korkea kuume. Ja jos minä silloin olisin kuollut, niin se olisi ollut minun kipuni ja sairauteni. Tai sitten jos minä olisin vielä kaiken lisäksi ollut yksin ja niin edelleen. Miltä tuntuisi olla ihan kaiken semmoisessa olotilassa? Minä olen yksin, mulla on hammaskippe, mulla on umppari tulehtunut. Ja vielä kohtuudella käsitään jalkapaketissa. Ensinnäkin miljardi vuotta vaikka. Se tuntuisi aika hurjalta. Rikas mies heräsi tuonelassa vaivossa ollessaan. Ei ole kiva, hän totesi. Uskotko, että eikä me tälle pallolle sovittaisi kauan aikaa, jos kukaan ei kuolisi? Jos täällä olisi ihan kaikki se päivän lähtö. Semmoinen ihan, jotta tämä ruumi siellä täällä. Mutta taivaassa on tilaa kaikille. Ilo uuteen, kaikille on tilaa. Kaikille paikkoja on jo lapset olla. Ja lisää tulee. Tänä iltana, kun sinä siellä kotona jossakin sanot, että minä uskon Jeesus sinuun. Ja taivaassa vaikka tikkaamäntä ja koulutus, kun naulattaa, laulattaa siellä ja kuuluu saha-ääntä ja kirskettä ja nausketta ja Jeesus. Enkeli kysyi Jeesukselle tästä, että hei, siellä netin kautta yksi pelastu. Jes, nyt pitää tehdä äkkiä, iso tila, paljonkohan tuota tarvitsisi. No hehtaari varmaan piissaa. Tehdäänkö 2 vai 3 kerrosta? Tehdään 3 kerralla, laita suutta vasta. Jeesus on minä valmistamaan siihen, että kaikille olisi. Meitä taittaa 8 miljardia, miten se oli tällä hetkellä tällä pallolla. Jos nämä kaikki eläisi 1000 vuotta täällä ja lisääntyisi, eihän tämä enää. Täällä ei olisi kellekään tilaa. Siellä huomaa taivaassa, ei Markku tuli kuskua. Tehdäänpä hänelle sijaa. Missä hän nyt on? Pillipäivästä kävelee pihalle. Jeesus sanoo, minä vähän valmistan. Miltä sinusta tuntuu tämmöinen? Uskotko, että nyt ei ole enää jonnaa ollenkaan? Ihan kaikki se tänne. Se yksi on siellä netissä, joka tänä iltana sanoo, että minäkin uskon. Minä uskon näin, että me eletään ehkä liikaa tämän katoavan ajan ja ajan mukaan ja tätä aikaa varten. Siksi meitä ehkä saisikin kai surkutella uskovina, jos asia on niin, että me elämme vain tätä aikaa varten. Että me saataisiin Jumalalta siunaus. Että minä saisin niin kuin kuulemma linnanvenkulat sanota aika autoja asunut, ja kun sen saavat, niin sitten usko unohtuu, pannaan narikkaan. Ensimmäinen korinttolaiskirja 5.19 sanoo, että jos me olemme panneet toivomme vain tätä aikaa varten, niin me ollaan kaikkia muita ihmisiä surkuteltavaa. Vielä ehkä surkuteltavampi kuin tuo rikas mies tuonellessa vaivossa ollessa. Joskus kuitenkin se tuntuu itselläkin ja varmaan toisillakin, varmaan sullakin joskus, että tämä ajan asiat ajavat ihan kaikki sen yli, että hurahtaa, haudaten alleen kaiken tärkeimmän. Sitten viikon päästä huomaa, että hei, kerta kaikkiaan. Se ihan kaikkinen elämä ja elämänantaja. Pitääpä pyyhkiä tomuun päältä, että mä jälleen palaisin elossa. Ja tänä iltana, jos täällä olisi parantaja, joka parantaisi kaikki sairaudet.
Ihmiset tulisi ehtimään terveyttä. Uskotko? Kun ihmiset etsii parantajia, kun olisi tarvetta etsiä elämänantajaa. Etsittää terveyttä, kun olisi tarvetta saada elämää, joka voi voittaa kuoleman. Voi voittaa kuolemaa ja sairautta. Raamattu sanoi, että elämä ilmestyi ja se elämä on Jeesuksessa. Että elämä nielisi sen, mikä on kuolevaista. Täällä on kuultu niitä parantumistodistuksia aika paljon. Ja minä muistan ensimmäisen, kun Anneli tuli tuolta Hämeenlinnasta ja sitä, sinne ennen mennä se löi piikkiä jalakkaan niin, että ne oli aika jännän näköistä, kun sokeritauti ylläsi. Ja se kuulemma nyt siellä Hämeenlinna, ei Hämeenlinna, kun tuo Hyvinkään vapaakirkossa on se sokeritauti. Näin minä kuulin. Ja se oli suuri ihme kaikille. Siihen aikaan, että ei nyt Jumala voi tuommoista enää tehdä. Kerta kaikkiaan, mitä lahkolaisuutta. Se on sitä lahkolaisuutta, mistä Pietari sanoo. Minä sinulle tunnustan, että minä sitä tietä vaeltaan, jota he lahkoksi sanovat, palvelin isin Jumalaa. Miltä sinusta tuntuu? Minusta se tuntuu hyvältä. Niin. Etsittään ongelmiin ratkaisua, kun tarvittaisiin johdatusta ja johdattajaa ja viisautta. Jeesus tuli nimittäin viisaudeksi meille Jumalalta. Eikö me sitten ennen niin paljon ollakaan oman viisauden varassa, ellei me oteta sitä naulakosta, että nyt minä en ole viisaampi. Ja niin edelleen tämmöistä juttua voisi jatkaa mitenkä paljon hyvänsä, että ihminen yleensä kattelee vain tätä aikaa varten. Ja aika monet on ruukkaillut, että Jumala annaa mulle lottovoitto, niin minä uskon. Mitä sinä sillä lottovoitolla tekisit? Sitten saattaisi olla, että usko jäisi sitten siihen paikkaan, kun saisi lottovoitto, että jes, nyt mulla on kaikki, mä oon rikas. Mä en tarvitse mitään. Ja aamulla tulisi viestin tuo joku, hei, sun majas purettaan, lähettävä, nyt on poikki. Kuinka se iankaikkinen elämä? No niin, iankaikkinen elämä taivaassa. Raamattu sanoo, sinne ei ole pääsevä epäpyhää. Nyt kun me katsotaan itseä, niin ei kyllä oikein pyhältä näytä. Aika kaikista leihän. Joku sanoo tässä, että pitäisi olla pyhä vaattekin täällä. Mulla ei ole pyhiä vaatteita. Nämäkin on muovia, tämä on nykyinen vaate. Varmaan jotakin tyhjiä jaffapurroja kerätty, kun ne on punainen. Ei näillä oikein paljon voi pröystäillä, eihän. Ja tämän mutun sisällä. Minä sanon, että tässä minun lihassani ei ole kyllä oikein paljon hyvyyttä kaikista levänä. Eikä hyvyyttäkään. Mutta sinne ei ole myöskään pääsevä uskonnollisuutta, koska kristillismielinen, uskonnollinen ihminen on erittäin vaikeassa tilassa. Vaan ainoastaan sinne on pääsevä pyhää uskon kautta uskoa. Ne, jotka ovat pesseet ja valkaisseet hengellisen elämän vaatteet karitsan päälle. Näitä vaatteita ei saa puhtaaksi sillä. Surffi saa pikkusen puhtaammaksi, mutta siitä näin ne jää pöpöiseksi. Minun sydämeni, minun elämäni, hengellinen elämäni, minun hengellinen luomukseni pestään puhtaaksi Jeesuksen verellä, Jumalan karitsan verellä. Josta pyhä henki todisti, kun Johanneksen kasteelle Jeesus meni, katso Jumalan karitsa, joka poiskottaa maailman synnit. Kuulkaa häntä kaikessa. Iankaikkinen elämä taivaassa. Siellä ei ole sairautta. Jeesus keräsi ne ja vei hautaan. Ne on siellä haudassa. Mikä taivas se olisi, jos sielläkin sairastaa pitäisi, kun siellä ei ole purana tehtäväkään? Eihän se taivas olisi. Taivassa ei myöskään ole kuolemaa, eikä ei tarkoita pelkkää hengenlähtöä, vaan paljon muuta, koska kuolema on työntekijä tällä alhaalla. Me kaikki kuollaan tällä alhaalla, mutta siellä me jatketaan elämistä. Siis meidän se hengellinen minämme jatkaa elämistä ihan kaikkisesti.
tai sitten toisin. Ihan riippuu, kuinka ihminen käsittelee tämän ilosanoman. Vai suuttuuko, että tuommoista se on tuksurihjattu. Uskotko, että kuolema on loppujen lopuksi työntekijä? Oletko löytynyt Raamatusta semmoista kohtaa? Mulle se tuli ihan niin kuin vähän vahingossa. Toinen korinttolaiskirja. 4. Ja 11 sitä on tullut, että sillä me, jotka elämme, olemme alati annetut kuolemaan Jeesuksen tähden, että Jeesuksen elämäkin tulisi kuolevassa lihassa näkyviin. Siellä oli valtavat marttyyrien ajat siihen asti. Niinpä siis kuolema tekee työtään meissä, mutta elämä teissä. Siis kuolema on työntekijä. Se tehdään jykertää meissä työtä ja niin kuin Erikssonin Juhani laulaa siinä yhdessä laulussa, että ei meri ole asuntosi pitkä aika, niin kuin muuri sortui, särkyi vanha hauras puunisu ja notto selkeäsiksi paimen majan harjatua. Pikku hiljaa se vain nakertaa, me sanotaan ajan hampaaksi, mutta kuolema tekee työttää meissä. Ja joskus käypi niin, että se saa hengen pois meistä. Aika saa nakertaa, niin lopulta sortuu. Ei muna mitään. Mutta se henki lähtee jonnekin. Ja se ei ole koskaan suuntaamaton lento, vaan tarkalla suuntauksella lähetetty kuljetukseen. Lähetetty ja kuljetukseen otettu. Ei ole pitkä aika, kun olin kuoleva vuotteen vierellä käymässä. Ja minä ihan säpsähin, kun sain kuulla sen, että saattojoukko. Siis se ei ole semmoinen harhaileva juttu, vaan se otetaan matkaa ja viiden päämäärää kohti. Eli päämäärä ja kirjattu ja lajiteltu ostajan osoitteeseen. Minä vastaan selviltä paketin, mikä oli tilattu. Se oli lähetetty sen jälkeen. Se oli otettu kuljetukseen. Päämäärä oli kirjattu siihen paketin päälle. Sitten se oli lajiteltu ja osoitettu ostajan osoitteeseen. Ja nyt se on omistajalla. Niin kuin postipakettia tilatessa seuranta. Siellä ensin lukko pakettisi on lähetetty. Ajatteliko, mitä tuntuu, kun päivässä katsoi sillä. Minä nyt sanon tälle leikkimies. Ai, paketti on lähetetty. Markku on lähetetty taivaassa. Milloin? 90 vuotta. Jes, mahtava juttu. Katsottava seurantakoodia. Ai, sillä on vielä tuon verran matka jäljellä. No, vielä me jaksetta ootta. Ja seuraavan päivänä katsoa. Ai, vieläkö noin monta päivää? Voi kun tuli siihen. Ai, enää 3 päivää. Jes, kohta me näin. Sitten alkaa ihana vastautua mitään. Postipakettia tilatessa seuranta. Paketti se on lähetetty. Eikö se tulekin osoitteeseesi silloin, kun se luovutetaan sinulle? Mitä sinä tiedät sille paketille? Viethän sen kotiisi. Viethän siksi, koska se on sinun omasi. Sinulla on ostosopimus tilaamaasi tavara. Te olette kalliisti ostetut, kirkastakaa siis Jumala ruumiissanne, sanoo Raamattu. Meidät on ostettu, ei rahalla, meidät on ostettu Kristuksen kalliilla verellä. Ja siitä lähtien, kun meidät ostettiin, meidät tilattiin taivaaseen ja jonakin päivänä, siellä postiluukku kilahtaa, kun me mennään sisään. Halleluja. Vai jos olet tehnyt kaupat taivaan kanssa, niin sinut vastaan ottaa Jeesus. Iankaikkinen elämä jatkuu kuoleman tuolla puolen. Jeesus sanoi näin, että minä olen elämä, eikä ylösnousemusta elämä, joka uskoo minun ei ikinä ole. Uskotko sinä sen? Jos taas olet jättänyt tekemättä kaupat taivaan kanssa, niin vastaanottaja on automaattisesti alkuperäinen omistaja, jolle Aadam möi koko tuotannon. Niin se möi. Ihminen kävi paholaisen kanssa kauppaa ja Aadam sanoi Eevan kanssa, että joo, kun me myyvän sulle koko tuotantoa. Tossa ole hyvä. Me otetaan tuo
synti mieluummin. On. Voi hyvänä aika kuitenkin. Mikä oli se, mihin myötti iankaikkinen kuolema, joka jatkaa työtään kuoleman jälkeenkin? Lisämausteina on ainainen yksinäisyys, kipu ja suru. Joku 14 otsikko sanoo, ihminen, tuonella on täydellisen toivottomuuden paikka, missä ihminen on yksin. Siis on yksin oman kipunsa ja oman surunsa kanssa. Minä nyt kehotan sitten. Siksi luovuta kipusi, sairautesi, elämäsi, luottamuksesi ja jopa uskosikin Jumalan pojan käsi. Hän on luvannut pitää sinusta ja minusta huolen. Ja miltä se tuntuu, kun jonakin päivänä lähdetään täältä. Meidät on nyt lajiteltu, eikö niin? On tehty semmoinen kahtia, joka tuo kivi pannaan tuonne ja no tuo ei ole lähdössä niin, että se on vielä hyllyllä. Ja minä olen näitä koulutasilla, että milloin minä pääsen teille. Meidät on lajiteltu oman tahtomamme perusteella. Jos me haluamme kerran taivaan kohti, niin myöskin sinun täytyy hyväksyä minut. Minä nimittäin en aio siitä lystistä jää paitsi, mutta minä haluaisin, että sinä voisit hyväksyä minut täällä alhaalla, että me voitaisiin kerran olla ylhäällä. Niin kuin kerran yksi veli oli oikein pahalla täällä minulle, että kun minä olen tämmöinen, no minä olen vain tämmöinen. Minä näin yhtäkkiä sitten villauksen, missä oli pitkä pöytä ja siinä luki sitten minun nimi oli. Ja minä, että kun me laitetaan istumaan vierekkäin, miltä tuntuu istua tuolla. Aina joka ikinä ruokailu kerran minun vieressä. Ei sitten vissiin tuntuna hyvältä, kun ei sen enää näkynyt. Ja varmaan suiveltuminen haluaa kyllä Markun vieressä taivaassa istua. Se on rukkoillut illat rystyssä punaisena, että en halunnut Markun vieressä istua. Jumala siirrä minun kaikki. Ja jos katsotaanpa vain, kun sinne mennä, niin minä ihan toivon, että Jeesus panne meidän vierekkäin. Istumaan taivaassa. Ruokapöyttä. Karitsan juhla-ateria. Niin, kyllä me täällä allaan eikä sovita ihan toinen toistemme kanssa. Koska meidät on lajikeltu. Ja tämänkin päivänä postiauto tullut, että nyt lähettää pojat ja tytöt. Mennään sinne, missä ei ole itkua, ei tuskaa, ei nuoretta, ei huolta, ei kipua. Mutta miltä tuntuu tuosta rikkaasta miehestä? Ei siksi, että hän oli rikas. Hän oli siellä oman kipunsa, surunsa, tuskansa kanssa. Lähetä joku kertomaan. Nyt kuulit Mooseksesta ja profeetoista, kuulit Jeesuksesta. On hyvä sanoa, että hei kuule, minäkin haluan olla lajiteltu. Jeesus, ota minut vastaan tällaisena kuin minä olen. Ja ohjaa minut taivaan kiekkaan tekemään. Ollaanko siunattuja? Siunattaako toinen toisen henkilö? Voitko koskettaa sinä lähimmäistäsi ja Herra, näet, että meillä on omia asioita, joita haluamme tuoda sinun etteesi tiettäväksi. Ja Jeesus, siksi nostamme toista kättä ilman, että isä, näetkö minun asiani? Kiitos Jeesus, että sinä näet sen ja otat vastaan ne asiat sieltä. Ja sydämen huokkaukset, jotkut pitkät esirukkoukset. Jeesus, pyydän, että kosketa eheyttävällä kädelläsi. Kosketa parantavalla kädelläsi. Kosketa sitä aidaa peräjää, mikä on tukossa. Että se saisi aueta ja joku pääsisi kirjoamaan kesälaitumelle, niin kuin syöttä vasikka. Mä en ymmärrä, on joltakin portti kiinni. Vahvasti peräjä on tukossa. Kiitos Jeesus, että otat häntä selvyyteen tästä ja vapauteen, että hän voi kirjoita syöttövasikan taukoille, uusille laitumille. Jeesus, pyyhän sinun ilmestymistäsi näiden ystävien elämään, joita koskettaa nyt
Jeesuksen nimestä ja maahanpohjaisessa päässä. Jeesus pyö puhistusta ja semmoista vapaudusta, kaikesta uskonnollisuuden orjuudesta, kaikesta turhasta ponnistelusta, kaikesta siitä, että pitäisi olla jotakin parempaa kuin mitä ihminen. Jeesuksen nimessä isä, laskeminen toinen toisemme, ystävämme, veljemme sisämme, sinun siunaten käppäsi alle. Me luotamme siihen, että vain sinä tiedät parhaiten, mitä meille kuuluu. Jeesuksen nimessä isä, siunattava kokoontumisen tulevat tilaisuudet. Ja vaikuta niin, että meidän sydämemme olisi avoin sinun sanallisesti, sinun tahdollisesti, sinun ilmestymisellesi. Jeesuksen nimessä julistan sinut vapaaksi. Nyt. Aamen. Nyt minä tahdon kertoa tästä diabeteksestä. Joo. Sairaalassa hoitaja tuli minun luokse ja kertoi, että sinä sairastat diabetesta. Älä kuvittele, että tämä joskus paranee. Älä kuvittele näin. Se, niin. Ja se parani kuitenkin. Niin. No niin. Kyllä. Minultakin on vaatunut jääpäin. No. Kun Jumalalle ei ole sanonut se. Korkeimmissa lukemissa oli mitä voi olla. No. Et hengittäisi ennen, se olisi varmasti. Eeva tullut laulamaan ja tullut varmaan siellä vielä sanainen arkkusi alas se. Ja viettämä viime laulu asti sitten mä tilaan. Sanotaan, että älä vaan kuvittele. Ei taivas, ei maas mua miellyttää voi, kun sinä oot omani mun. Sun luokses kun tulin, se onnen mul toi, oi herrani, nyt olen sun. Vielä lähemmä armosi ihmeellisen, vain sinne mun janoni on. On matkalla kaupunkiin taivaalliseen, mä oisinko nyt onneton. Olen onnellinen, yli onnellinen, kun Jeesuksen oma mä oon. Olen onnellinen, yli onnellinen, kun Jeesuksen oma mä oon. Kun maalliset taistelut kohtaavat mua, niin iloitsen sanastansa. Se lupaa hetkisen kuluttua, oi lepoa taivaassa. Ei taistelut vähäiset maailmassa, voi mieltäni masentaa ei. On hetkisen perästä taivaassa, siellä taistoja maailman ei. Olen onnellinen, yli onnellinen, kun Jeesuksen oma mä oon. Olen onnellinen, yli onnellinen, kun Jeesuksen oma mä oon. Jos maailma nauraa mun uskolleni ja lahkolaisnimenkin sain, en häpeä rakasta Jeesustani, mä hänestä laulelen vain. Ei oppilas parempi opettaja voi olla täällä maailmassa. Jos hänestä sanottiin riivaajia, mä samassa on uskossa. Olen onnellinen, yli onnellinen, kun Jeesuksen oma mä oon. Olen onnellinen, yli onnellinen, kun Jeesuksen oma mä oon. Täällä puhuttiin kuolemasta ja olin tuolla Kalevalassa laulamassa ja sielläkin puhuttiin kuolemasta. Siellä oli lippupuoli tammassa, niin juttelin erään kanssa, mutta täällä useasti on lippupuoli tammassa. Mm.
että kuolema vierailee. Siellä on vanhaa väkeä, jotka astuvat sitten sen viimeisen rajan ylitse. Kun minäpäs luen täältä Mooses 28, 12 eteenpäin. Ja hän näki unta, ja katso, maan päälle oli asetettu tikapuut, joiden pää ulottui taivaaseen. Ja katso, Jumalan enkelit kulkivat niitä myöten ylös ja alas. Ja katso, Herra seisoi hänen edessään ja sanoi, minä olen Herra sinun isäsi, Abrahamin Jumala ja Iisakin Jumala. Tämän maan, jonka päällä sinä makaat, minä annan sinulle ja sinun jälkeläisillesi. Ja sinun jälkeläistesi paljous on oleva kuin maan tomu. Ja sinä leviät länteen ja itään, pohjoiseen ja etelään, ja sinussa ja sinun siemenessäsi tulevat siunatuksi kaikki sukukunnat maan päällä. Niin tämä oli Jaakob, joka joutui lähtemään kodistaan, kun hän vähän petoksella otti sen siunauksen veljestään. Ja veli päätti, että kun hän isä kuolee, niin hän sitten tappaa tämän veljensä. Niin tämä lähti karkoon. Mutta Jumala rohkaisi tätä Jaakobia, ja siellä näytettiin tällainen uni. Siellä tikapuut ja enkelit kulkivat siitä, ja Jumala itse puhui. Ja näin varmaan tämä Jaakob oli erittäin onneton tällä hetkellä. Niin Jumalan piti vahvistaa, rohkaista häntä. Ja se tehosi. Jaakob uskoi tämän. Ja jopa sanotaan tässä vielä eteenpäin. Silloin Jaakob heräsi unestaan ja sanoi, Herra on totisesti tässä paikassa, enkä minä sitä tieni. Ja pelko valtasi hänet. Ja hän sanoi, kuinka peljättävä onkaan tämä paikka. Tässä on varmasti Jumalan huone ja taivaan portti. Ja Jaakob teki lupauksen, sanoi, jos Jumala on minun kanssani ja varjele minut sillä tiellä, jota nyt kuljen, ja antaa minulle leipää syödäkseni ja vaatteita pukeutuakseni, niin että saan palata rauhassa isäni kotiin, niin on Herra oleva minun Jumalani, ja tämä kivi, jonka olen patsaaksi pystyttänyt, oleva Jumalan huone, ja kaikesta, mitä minulle suot, minä totisesti annan sinulle kymmenykset. Jaakob teki siinä lupauksia. Hän koki pelkoa myös, kun lähti veljeään pakoon. Mutta Jumala rohkaisi häntä, ja olen minäkin nähnyt näitä unia. Ja ne on rohkaisee. Jos oikein selkeä unen näkee, niin se rohkaisee. Mummu kun lähti taivaaseen, niin hän kävi hyvästillä keittiössä. Paras, että hän lähtee. Ja mieheni sisko kun lähti taivaaseen, niin sinä yönä minä näin, että hän seisoi kuoleman virran rannalla ja taivaasti. Ja kun ne asunnot siinä sen virran toisella puolella ja tuli, että tuonne ei mennä, pitää tulla hakija. Ja sinä yönä tämä kuoli. Sitten serkkuni kun lähti, niin hänkin kävi siinä sanomassa eräitä asioita. Näin, Jumala puhuu unienkin kautta. Vanhukset unia uneksuvat ja nuorukaiset näkyy ja näkevät. Tämä on Raamattua. Jumala rohkaisee unilla, näyllä ja omalla sanallaan. Mutta se on tärkeintä, niin kuin tässä on luettu, että pitää olla Jeesus elämän Herrana ja ovena ja tienä, jota kuljetaan, niin perille saavutaan, että se on tärkeintä meille, että vaillamme valkeudessa ja pidämme vaatteemme valkaistuna karitsan veressä, ettei synti missään muodossa saa otetta tai sijaa. Ja tuossa kun luvin yhtä kirjaa tänäkin päivänä, niin siinä tämä henkilö oli hyvin syvältä pelastunut ja sitten jopa todisteli ja oli näissä aktioissakin mukana, mitä Helsingissä pidettiin. Mutta sitten tuli ne vaikeat asiat ja hän luopui. Mutta sitten nämä toverit eivät jättäneet häntä, vaan ne
ottivat hänen yhteyttä, että sinä olet Jeesukselle rakas, ja hän yritti vain vastaan sanoa ja niin edelleen. Sitten eräs mummukin soittaa ja sanoi, että minä en tiedä mitä sinulle kuuluu, mutta minä en saa sinua, koko päivä olet ollut minun mielessäni, että mitä sinulle kuuluu. No hän vain kuunteli, eihän se mummu tiedä mitään. Ja sitten mummu kysyi, saako hän rukoilla? No saa. No ei se pahate. Ja mummu rupesi rukoilemaan ja rukoili pitkät rukoukset siinä. Ja sitten sanoi, nyt helpottaa, nyt on voitto tullut. Henkivalloista tuli voitto, kun tämä mummu rukoili. Ja sitten toinenkin henkilö häntä neuvoi, että jos sinä kuolet, niin kuitenkin rukoiletko sinä? En. Luetko sinä sana? En. Ja niin edelleen. No, jos kuitenkin rukoilisit, että jos satut kuolemaan, niin pääsit taivaaseen, sillä sinne vaan vapaaehtoiset menevät. Että sitten on se helvetti, jonne sieluvihollinen on tarkoitus ja hänen enkelinsä. Ei ihmisiä ole sinne tarkoitettu. No, hän vähän kuuntelevaa ja sitten kun puhelin loppui, niin hän tarvitsi pelottamaan, että eihän sinne kadotukseen kuitenkaan haluaisi mennä, että no eihän tässä kukaan kuule, että jos hän rukoilee. Ja sitten se sanoi vaan, että Jeesus auta, jos sijaltaan en nousisi, ota luoksesi taivaaseen. Siinä oli rukous, mutta silloin aivan kuin hänen sisimmässä räjähti. Aivan niin kuin pahuus tuli ulos ja hänen tuli niin paha olla, että hän oikein huusi ja monta tuntia koki sitä pahaa oloa ja sitten kävi nukkumaan. No seuraavana päivänä sitten sai purkaa sitä pahaa oloa ja uudistui. Mutta siinä oli ne ystävät, jotka auttoivat, eivät jättäneet ja hänestä tuli sitten todistaja ja voittaja nuorille ja entisille kavereille, että Jumala puhuu, Jumala käyttää sinuakin voittamaan sieluja Kristukselle. Ja sitähän tässä on rukoiltu, että Jumala oikein antaisi väkevät herätykset ja niin edelleen, ja Jumalan työ menisi eteenpäin. Ja tässä tuli mieleen Veikko Hurstin elämänkerta, siitä on paksu kirja, niin hänkin kun siinä joutui herätykseen ja kävi kirkossa rukoilemassa vaimonsa kanssa, siellä ei ollut ketään, mutta he siellä rukoilivat ja sitten tuli kotia ja yöllä Jumala herätti hänet ja sanoi, että haluatko sinä todella vapaaksi? Kyllä minä haluan. Niin hänkin oli siinä huutanut oikein, mutta sitten oli vapaus tullut. Ja sitten aamulla pyysi anteeksi lapsiltaan ja vaimoltaan ja näin Jumala otti palvelijan työhönsä. Ja hän oli todella suurena apuna Helsingin näille kadonneille lampaille. Hän sai voittaa heitä Kristukselle. Näin Jumala voi sinutkin ottaa ja minutkin, uskotaan. Mutta Jumala itse tietää, mihin meistä on. Minkälainen. Se voi olla pienikin tehtävä. Rukoilija, kehoittaja tai sitten niin edelleen. Mutta saako Jumala sen tehtävä antaa sinulle ja minulle ja meille kaikille. Ollaan siinä uskollisia. Voitetaan Kristukselle sieluja, niin saamme nähdä tuloksia, kun olemme nöyriä. Nöyriä. Nöyryys auttaa tällä tiellä, sillä taivaassakin ylpistytti, enkelimaailma ylpistyi ja siksi ne hylättiin, että ylpeys on se suurin synti ja se kavalin synti, joka voi tulla käärmeen tavoin, niin kuin se tuli sinne Edenin puutarhaan. Se tulee niin hienosti puettuna, että sitä kannattaa vastustaa ja sanoa, että väistykö, haluaa olla nöyrä hänen edessään, palvella häntä. Rakas taivaan isä, sinä näet tänä iltana kuulia tässä hetkessä, sinä näet siellä kodeissa, sinä näet meidän jokaisen sydämen, Herra.
Me haluamme tänä iltana rukoille, että saisimme olla sinun käytössäsi ja sinun astiannasi, Herra. Emme halua sitä astiaa esitellä, vaan me haluamme tyytyä siihen tehtävään, minkä sinä haluat antaa. Anna nöyrä mieli palvella sinua. Kiitos Jeesus, että tahdot jokaista siunata ja auttaa tänäkin iltana. Ja jos joku ei vielä tunne Jeesus sinua, niin anna hänen nyt jo viimeistään herätä. Anna herätys sinne, missä hän istuu. Nyt on aika herätä, ottaa pelastus vastaan. Silloin saa sinne Lasaruksen tavoin kerran olla siellä Abrahamin helmassa Jeesuksen luona. Kiitos Jeesus. Ei myöhästy, niin kuin rikas mies myöhästyi parannuksen teossa ja jäi ulkopuolelle. Kiitos Herra, että tahdot siunata jokaisen kuulijan ja siunaa tämä loppuhetkikin. Ja jos on jollakin vielä rukouspyyntö ja rukousaiheita, äsken oli puhelinyhteys erään henkilön kanssa, joka pyysi muistamaan, siunaa häntä, siunaa väkevästi, siunaa, sinä tunnet ja tiedät. Kiitos Jeesus, että saamme näitä ystäviä kantaa sinun eteesi ja siunaa kaikkia hengellisen työn tekijöitä. Siunaa tässäkin kodissa. Siunaa Markkua ja siunaa näitä ystäviä, jotka palvelevat sinua keittiöllä ja sanassa ja laulussa. Kiitos Jeesus, että saamme rukoilla siunausta kaikkien ylle, jotka palvelevat Jeesus sinua. Kiitos Jeesus. Kiitos ja kunnia, Herra, sinulle annamme kaikesta. Ole armollinen. Ja jos on rukousaiheita vielä sydämille, ystäville, niin anna heidän ne kertoa, jättää Jeesus sinulle. Ja sinä eräänä päivänä vastaat ja ilmestyt. Sinä voit parantaa, niin kuin sitäkin on tässä tullut esille. Sinä voit kohdata. Niistä kiperissäkin asioissa, jos niitä on. Kiitos Jeesus. Sinä luet meidän ajatuksemme. Sinä luet meidän elämäämme. Kiitos Jeesus. Ole kanssamme tässä ja nyt ja tulevat päivät. Ja siunaa tämä vuosi, johon olemme saaneet astua. Ja varjele maamme rajat. Varjele. Siunaa myös Venäjää. Tuomme Putininkin sinun eteen. Tuomme Ukrainan sinun eteesi. Tuomme nämä maat, missä soditaan, nämä maat, missä on nälkää, missä on ahdistusta, missä on puutetta ulkonaisestikin. Kiitos Herra, mutta ei ole sisäistä rauhaa maalla kansalla. Herra armahda, että ihmiskunta oppisi rakkauden tielle rakastamaan lähimmäistään. Niin kuin itseään. Kiitos Jeesus. Se on suurin ase, rakkaus. Kiitos Jeesus, että haluat siunata ja auttaa. Jeesuksen nimessä. Aamen. Lauluja Jeesuksesta 177. 177. 77. Thank you.
139.
kiitostansa ja kunniansa kaikki laulamaan. Kun painaa risti ja synnin ansa, niin lopputaisto kestää hetken vaan. Oi kohta portti, jo kodin Thank you.
pyhä henki. Halleluja, veresi. Uskokaa minuun ja luottakaa minuun. Minä täytän teidät, että ne näette ja kuulette niin kuin pyydätte. Uskokaa saaneeni tänään. Hasse kielessä. Minä seuraan teitä, olen kanssanne, asun teissä. Älkää mistään pelätkö, älkää mistään huolehtiko. Kyllä minä teidät kotiin vien. Ja sinulle, joka siellä ruutun toisella puolella oot katsellut tätä, katsot myöhemmin, niin myöskin siunaus elämäsi ylle ja valittain oikein. Taas lauantaina palattaan kanavalle.